Dynaset valmistaa hydrauliikan voimalla toimivia erittäin kompakteja laitteita. Käyttötarve voi olla sähköä, korkeapainevettä, paineilmaa, tärinää, magneettia, hyvin laaja sektori. Meidän tuotteen voima tulee aina siitä asiakkaan työkoneesta ja Dynast-laite toimii sen hydraulijärjestelmän voimalla. Meidän tehdas sijaitsee Ylöjärvellä ja toimii hyvin laajan alihankintaverkoston kanssa tiiviissä yhteistyössä. Tuotteet myydään dealeriverkostolle ja konevalmistajille teollistuneeseen maailmaan lähes 50 maahan. Me olemme oman alan pioneerina, markkinajohtaja ja myös maailman suurin valmistaja alallamme. Liikevaihtoa teemme nyt 13 miljoonaa euroa, josta oma vienti lähes 50 teollisuusmaahan on noin 75%. Tasainen kasvutahti on ollut noin 20% vuodessa.